Me syödään kohta rapuja ja mä oon tässä vähän kattauspuuhissa, mutta ennen kuin aletaan laittaa lautasia pöytään, niin askarellaan vähän koristeita ja sonnustaudutaan asianmukaisesti. Tehdään ensin tämmöisiä kukkakoristeita. Mulla on tässä lasipurkkeja. Nämä on vauvan ruokapurkkeja, mutta tähän käytetty ihan mikä tahansa lasipurkit, myös juomalasit. Kaadetaan kaikkiin näihin purkkeihin hieman vettä. Ja sitten laitetaan jokaiseen purkkiin yksi kukka. Taitellaan vielä lautasliinat. Rapuja syödessä tililiemi roiskuu ja sitä valuu käsivarsia pitkin kyynärpäihin saakka. Ja kannattaa varata tällaiset paperiset lautasliinat kaikille. Mielellään useampi kappale. Mulla on tässä näitä nyt 3 tämmöistä valkoista tavallista lautasliinaa. Ja laitetaan ne niin, että taite tulee niin ylälaitaan. Ja sitten nostetaan nämä 2 päällimmäistä vähän alemmas näin. Ja taitetaan tätä päällimmäistä saman verran kuin mitä noi on. Tai mitä tuota keskimmäistä laskettiin näin. Sitten käännetään ja taitetaan tänne. Miksi laitat tuon kukan? Sitten käännetään ja taitetaan kumpikin reuna kohti keskustaa. Ja viimeistellään kukalla. Me syödään alkuruoksi sienikeittoa. Se on tommonen ihan tavallinen sienikeitto, mutta kerman sijaan laitetaan siihen tuorejuustoa. Grenbon suurin valikoimista siihen kävisi vallan mainiosti aika monikin juusto, mutta koska sienet rakastaa pippuria, niin laitan siihen tuota pippuriseosjuustoa. Mulla alkaa olla tämä kattaus, tämä liha kohta valmis, niin näin tarvitsee mennä viimeistelemään se keitto, nostaa ravut ja ruuat, muut ruuat pöytään ja alkaa nauttia. Kauniin kattauksen saa aikaiseksi tosi vähällä vaivalla. Ei tarvitse olla mitään mieletöntä serviisiä, vaan ihan tavalliset astiat riittää. Tärkeää on asetella nämä astiat pöytään kauniisti, eli kaikki suoraan ja keskenään linjaan. Sitten jotain pientä kaunista koristetta, niin sillä pääsee jo hyvin pitkälle. Mä tykkään tarjota rapujen alkuruokana aina keittoa, ja tämmöinen juustonen keitto on mukavan täyttävä. Niitä rapuja tarvii syödä nimittäin aika monta, että niistä lähtee kunnolla nälkä, niin kannattaa rapujuhlissa tarjota muutakin syötävää kuin pelkkiä saksiniekkoja. Kiitti kun katsoit. Ohjeet sienikeittoon löytyy blogista. Osoite on tuossa alla. Moikka!